No niin, sitten vielä verkostoista voimaa. Jos voidaan sanoa, niin kaiken takana ei täällä Yhdysvalloissa olekaan nainen, vaan on verkosto. Verkostot on kaikki kaikessa ja networking on se ydintehtävä, mitä monet tekevät. Erityisesti tuolla Silicon välissä, missä minäkin nyt asun sitten niin on keskeistä se, että koko ajan verkostoon skannaat ympäristöä, minkälaisia ihmisiä on. Käyt nopeat puheenvuorot ja jos tuntuu, että asia kiinnostaa, jatkat. Jos ei, niin on ihan oikeutettua jatkaa matkaa eteenpäin. Eli jokaisen pitää täällä osata ja pitää olla se pitsi tarina kerrottavana. Se on sitten se hissipuhe, jos se on lyhyt ja maksimissaan 3 minuuttia. Ja sillä puheella sä sitten herätät ihmisten kiinnostuksen. Ja sitä kautta voit sitten luoda uusia asioita ja saat uusia ihmisiä tai toimijoita verkostoon. Ja millä tavalla sitten rakentaa oma vahva professionaalinen verkosto? Löysin tuosta yhden artikkelin, joka antoi sitten vinkkejä sitten, että millä me voitaisiin tehdä itsellemme vahva, hyvä verkosto. Ensimmäisenä sä tarvit mentorin, eli semmoinen, joka on jo saavuttanut sillä asialla, sillä alueella, mikä sä haluat kehittyä niin paljon, ja se on tavallaan toimii sun niin tämmöisenä sparraajana. Sitten sulla on coachi, joka on tämmöinen ehkä arkipäivän valmentaja siinä tehtävässä ja niissä asioissa, mitä sä haluat, että se verkosto saa aikaan. Sitten sulla on tämmöinen industry insider, joka erityisesti tietää, että mitä sillä toimialalla on tapahtumassa ja tietää myöskin vähän tulevia tapahtumia ja voi syöttää sitä informaatiota siihen sun verkostoon. Sitten sulla on tämmöinen trendsetter, joka tavallaan haistii aina uusimmat tuulet ja on niin kuin tuntosarvet jo tukevasti etunojassa ja tuo sitten sinne verkostoon näitä uusia näkyviä. Sitten sulla on tämmöinen connector, joka on verkoston tavallaan niin kuin uusien jäsenien tuoja, joka on niin kuin vahva verkostoitu ja kykenee koko ajan rakentamaan sitä verkostoa siihen ympärille, miten teette. Sitten tarvitaan vielä idealisteja, jotka haaveilee aidosti hienoista uusista asioista, koska ne voi oikeasti avata ihan uusia näkymiä ja uudenlaista tulokulmaa. Sitten sillä pitää olla realisti mukana, joka on jalat maassa, ja Suomessahan tämä ei ole koskaan ongelma, näitä meillä kyllä riittää hyvin paljon. Ja sitten on vielä tämä visionääri, joka sen idealistin kanssa yhdessä katsoo kaukaisuuteen, ja sitten siellä on vielä partneria Bonna Bii. Eli tämmöisellä porukalla, tämmöinen sun pitäisi luoda itsellesi ympärille, jotta sitten voit menestyksekkäästi rakentaa tämmöisen verkoston. Ja ehkä esimerkkinä, mikä täältä teidän kannattaa katsoa, sielläkin on tämmöinen kuin napalearns.org. Eli napalearns.org. Se on tämmöinen Napa välissä oleva, se on kunta, ja siellä oli koulutoimi aivan kuralla tuosta 90-luvun puolivälillä, jolloin sen työnantajat siellä totesivat, että me ei saada enää hyvää työvoimaa täältä tulemaan, ja jolloin ne sitten yhdessä kunnan päättäjien kanssa ja nämä yritysjohtajat niin päätti, että pistetään asiat kuntoon ja koulutoimen kanssa loivat kunnianhimoisen haasteen. Yrittäjät laittoivat sinne muutaman miljoonan dollaria rahaa. Ja tällä hetkellä se on edelläkävijä ja esimerkki siitä, että miten koulutointa hoidetaan hienosti. Niillä on tämmöinen high-tech high school-projekti, jossa on mukana, eli maksimaalisesti hyödyntävät uutta teknologiaa, mutta ei niin, että se olisi itseisarvo. Ja niillä on pedagogisen lähestymistapana projektimukainen työskentely, eli projektiin kaikki opiskelut tuetaan projekteiksi ja sitä kautta oppilaat saadaan mukaan. Community on vahvasti mukana, sieltä tulee myöskin resursseja, vanhemmat on sitoutettu tähän. Ja tällä tavalla tämä verkosto saa aikaan erinomaisia tuloksia. Eli ei muuta kuin jatkamme verkostoitumista, kaikkea hyvää sinne. Las Vegas sulkeutuu.